That's good advice. Yeah. That's a bus. Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245-283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse. Aista vittu! You're not driving, mate. That's not driving. Fuck off then, mate. Oh my god! I just flipped you. You just fucked me over. Oh, that looks sick. Hanskat. Vai maistuisiko mieluummin pitkät ystävät? Ei oo kurippeet jäljellä, mutta aikuisuus... Jaa, että siinä otetaan niinku vähän kolmannellekin jalalle. Helppoa kansolaan menty joskus. Oli laudassa, loi käärmeelle sattu pohjaa. Yhdessä. Amerikasta asti talolla tilaa. Aista vittu! Piiskas naama. Niin ei se, että voi sanoa, että paska täytyy. Ja kun vähän kasvettiin, kaikki
kaikki takaisin korkoinen maksettiin. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Jannoista päivistä ei oo ku rippeet jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Ei oo kyllä minun mielestä ennen mitään tuo loppuun tuossa sinun touhussa. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Kyllä sinulta on noin nuoret miehet ihan miehen otteet tuohon kaljaan juontiin. Täällä on Antti ja Vanno ja hyvä herra meidi. En ole ottanut, enkä ota. En ole ottanut vielä. Minun alkoholismi ei ole verkkoa. Näissä ollaan saatana. Oletteko te kärpyneet vai lintu? En ole ottanut. Ei olekaan raju. Hyvä herra neiti. Otetaan ihan riisistä vaan.